Tervehdys, arvoisa Höstfest-kansa. Me ollaan tässä nyt kävelymatkalla kohti vakiopainetta. Tää ei ollut mitenkään tarkoituksellista, mutta aivan yllättäen viereeni osui Höstfestien päiväklubin artisti Petrus Piironen. Piironen. Kuten sanottua, Piironen, vaikka printit mitä tahansa hänestä väittävätkin. Ei pidä uskoa kaikkea, mitä lukee. Juurikin näin. Varsinkin. Muistakaa se, hyvät katsojat. Varsinkin nykyaikana. Nimenomaan. Ja Petrus, mikä on syy, miksi halusit päästä soittamaan päiväklubille? No mä en itse asiassa halunnut päästä soittamaan päiväklubille, mutta tässä kun itsekin olen vähän niin kuin festivaalia järjestämässä, niin tämä muu festivaaliorganisaatio kysyy, että haluanko soittaa jossain. Ja sitten mä en oikeastaan muistaakseni koskaan siihen sille vastannut mitään, mutta sitten vaikeneminen otettiin myöntymisen merkkinä ja nyt ollaan soittamassa, mikä on kyllä kieltämättä erittäin hauskaa. Joo, vaikeneminen on kultaa. Kyllä. Mitä kaikkea sä oot tehnyt Hösteillä sitten aikaisemmin? Aikaisemmin vuosina niinkö? Niin. Vai? Mä oon ollut, siis mä olin viime vuonna semmonen joka paikan höylä. Ja aikaisempina vuosina oon ollut ihan vaan tuolla yleisön puolella nauttimassa festivaalista. Mutta nyt parina vuonna sitten ollut, tänä vuonnakin on kyllä ollut ihan täysin joka paikan höylä. Ehkä vielä enemmän kuin viime vuonna, nyt kun on myös näitä soittokeikkoja jotenkin tähän siunaantunut. Aivan. Hösteillä on siis tarjolla vastaavuuksia ja työtehtäviä todella, todella moneen lähtöön. Mahtava, mahtava tapahtuma kaiken kaikkiaan. Mites miten koet tämän päiväklubin merkityksen? Onko niinku tämä jotain todella originellia ja mahtavaa vai lähinnä vaan kiusallinen lisä festarityön listaan? Kyllä tämä on musta tosi, tosi tärkeä juttu tässä niin kuin festivaalin kokonaisuudessa. Tietenkin kyseessä on ihan erilainen asia kuin mitä nämä, niin kuin, mistä tässä niin kuin iltaohjelmassa on kysymys. Kaikki on vähän väsyneitä. Itse ainakin olen. Ja se niin kuin on varmasti se tapa, miten tästä klubista nautitaan, eroaa niin aika paljon siitä, että mikä meininki tuolla illalla on. Että varmaan tässä varmaan enemmän otetaan silleen seesteisesti tällaisesta ihan vaan olosta ja omenamehusta ja pihlajanmarja jalluhyytelöstä ja sun muista antimista. Joo, eli voidaan ehkä tiivistää päiväklubin olevan mukava lisä festariohjelmaan, jossa ihmiset voi hieman tuulettaa korvien välejään ja nauttia hyvästä musiikista ja uudesta itsensä kohtaamisen tilaisuudesta tervehenkisessä ympäristössä. Kyllä, voisin tähän vielä vaikka lainata lopuksi Taneli Tulkkia, että tosin eri asia yhteydessä, mutta kuitenkin että päiväklubilla ehkä ennemminkin hierotaan käsiä yhteen, kun raavitaan. Erittäin hyvin tiivistetty. Tiivistämisessä kun ollaan nyt, niin voisitko Petrus vielä yhteen lauseeseen tiivistää, miksi ihmisten kannattaa tulla Höstien päiväklubille? Jos käsiä hierotuttaa ja hiukoo näin lauantaina alkuiltapäivästä, niin kannattaa tulla päiväklubille purkinoimaan ja hieromaan. Kiitos!